olas tätä mun ennätys. Ei, toi on huijauksesta vauhtia. Väsähtikö maalivahti? Ota vähän videopätkää tästä. Musta et. Mä en pelaa, jos sä makaat siinä. Jalkapalloottelut televisioidaan aina. Mut siellä ei kyllä tommosia maalivahtia. No niin. Älä videokuvaa ennen kuin vauhti on noussut ylös. No niin. Jää sä ootte vaan päivälle vaan. Nyt sinä pelaa. Yritetään uudestaan. Ai. Minä taidan maaliin. Tää. Sitten lähetä se sitten koko maailmalle. Joo. Jee!